Moi, mulla on epäkiitollinen tehtävä tulla tänne lavalle viimeiseksi ja puhu ikäviä tosiasioita. Mut aurinko paistaa, me ollaan kuultu hienoa musaa, tää on ollut upea päivä. Mut nyt mä aloitan kuitenkin siitä, että viime viikolla me vietettiin maailmanlaajuista ylikulutuspäivää. Eli tänä vuonna me ihmiset ollaan kulutettu loppuun kaikki maapallon tuottamat uusiutuvat luonnonvarat. Loppuvuosi me eletään siis velaksi. Ja sen ekologisen velan seuraukset on tietenkin ikäviä. Mä vittis niitä toistaa nyt, mutta te tiedätte ne kaikki. Jos ei tätä ekologista velkaa taiteta, meidän hyvinvointi on oikeasti uhattuna. Sen takia ekologinen velka on oikeasti meidän suomalaisen hyvinvointivaltion kaikkein keskeisin ja oikeasti todellisin kestävyysvaje. Näin on! Tämä on totta. Mä olen tänään täällä hyvinvoinnin puolesta leikkauksia vastaan, eikö niin? Me halutaan hyvinvointia myös tuleville sukupolville. Ja mä oon tosi iloinen, että tänne on kutsuttu mukaan myös ympäristöjärjestöt. Mä oon sydämeltäni maan ystävä. Muuten prekari, yliopistotutkija, mikäli aikapankki aktiivi. Mutta mun mielestä on hienoa, että ympäristöjärjestöt, eläinsuojelujärjestöt on lähtenyt mukaan joukkovoimaan, koska lopulta tässä on kysymys samasta kriisistä, yhdestä kriisistä, jossa sekä eläimet, ympäristö ja ihmiset kärsii. Nykyinen kaltainen talouspolitiikka ja maailmantalous on se, joka ummistaa silmät sekä ympäristön että ihmisten hädältä. Sipilän hallitusohjelma ei tarjoa minkään lailla riittäviä ratkaisuja tämän ekologisen velan taittamiseen. On täysin kestämätöntä, että luonnonsuojelun määrärahoja leikataan, kestävän kehityksen hankkeisiin suunnattuja kehyrahoja supistetaan. On kaksi naamasta valittaa rahapulaa, jos samaan aikaan rahaa löytyy Talvivaaraan tai johonkin ydinvoimaloihin, eiks näin? Ja on täysin nurinkurista jälkeen jäänyttä ja käsittämätöntä, että yhä edelleen meitä ihmisiä ja luontoa pidetään talouskasvun ja kilpailukyvyn tavoittelemisen välineenä. Ja aika on loppua. Me ollaan tänään täällä vastustamassa sosiaaliturvaan ja peruspalveluihin kohdistuvia leikkauksia. Se on täysin oikein. Mutta me ei voida kuitenkaan enää tuudittautua ja jotenkin turvautua ajatukseen siitä, että me voitaisiin palata entisen kaltaiseen talouskasvuun perustuvaan hyvinvointivaltioon. Sen aika on myös valitettavasti ohi. Me tarvitaan leikkauksia. Me tarvitaan ekologisen jalanjäljen leikkauksia. Hiilipäästöjen kasvu on pysäytettävä. Meidän luonnonvarojen kulutus pitää leikata viidesosaan. Ja tähän me tarvitaan politiikkaa, koska me ei pärjätä yksin. Me yksilöinä ollaan tässä rakenteissa kiinni. Me tarvitaan yhteistä voimaa. Me tehdään järkevää politiikkaa. Me tarvitaan paljon rohkeampia ratkaisuja kuin yhteiskuntasopimus. Ja radikaalisti erilaista talouden tapaa ja elämänmuotoa. Ja tähän me tarvitaan joukkovoimaa, nimenomaan. On ihanaa ja mahtavaa nähdä täällä tänään paljon ihmisiä. Mä kiitän kanssa joukkovoiman järjestäjiä. Ja tää jotenkin valaa muhun uskoa, että meissä on voimaa, me voidaan raivata tietä kestävälle hyvinvoinnille. Me voidaan kuvitella ja nähdä, minkälaista on elää hyvää elämää maapallon kantokyvyn rajoissa. Sanoks joku, ettei me voitais? Ei tietenkään. Me voidaan. Arvatkaa miksi? Siksi, koska meissä on voimaa. Meissä on joukkovoimaa. Lähtekää kotiin ja muistakaa, että teissä on joukkovoimaa ja me nähdään vielä, eiks niin?